Morjesta. Se olisi pitkä perjantai ja nyt olisi taas juomatestiä luvassa. Ja tällä kertaa viskiä taas vaihteeksi. Skotlantilaista Long Johnia. Sekoiten viski. Eli suomeksi sanottuna halpis viski tämäkin. En minä näitä kalliita osta, ne on liian kalliita. Niillä ei olla avaraa, niin ostako niitä sitten. Mutta joo. Sitten ei muuta kuin maistele. On semmoista makkeeta hedelmän tyylistä vivahetta tässä ja tuota, ei ole ehkä niin savuinen ja turpeinen kuin mitä ei ole ihan niin savuinen ja turpeinen mitä yleensä nämä viskit, mutta tuota, kyllä se kuitenkin se turve maistuu ja se savukin. Vähän semmonen makeahko ja puumainen, mutta semmonen vähän semmonen pliisu. Että esimerkiksi se Watt 69 mikä oli, niin se oli jotenkin parempaa kuin tämä muistaakseni. Itse asiassa olisin olettanut, että tämä olisi vähän parempaakin ollut. Ei tämä nyt silleen huonoa ole, vaan tuota, ei ollut ihan niin hyvä kuin olisin kuvitellut. Tosin mitä nyt halpisviskistä voi kuvitellakaan, mutta joo. Ihan ok, mutta ei parasta kyllä ole. Annetaan tälle ympäripyöreästi 6/10. Sitten vielä muuta asiaa oli tässä, eli tämmönen olut tuli äsken maisteltua. Eli Kiss Destroyer. Eli bändin mukaan nimetty olut. Ja minä tuosta hyllyn päältä otin vajaa vuosi sitten testattu tämmönenkin kuin Motorhead. Vaaleita laagereita molemmat. Etiketit on hienot molemmissa, mutta ei tuo sisältö ole mitään sille ihmeellistä, ihan tavallista teollisen makuista kaljan litkua. Ja vieläpä ylihinnoiteltua semmoista. Ihan coolin näköisiä nämä etiketit näissä pulloissa, mutta tota, sisältö ei ole kyllä hintansa arvosta. Ja Ruotsissa tehtyjä molemmat näistä. Mutta joo, Long John 6/10.